Moi! Mä oon Laura Lyytiltä. Lyyti on Pohjoismaiden käytetyin tapahtumanhallintajärjestelmä ja sen avulla hallitset kaikki organisaation tapahtumat ammattimaisesti ja johdonmukaisesti. Samalla järjestelmällä hallitset tapahtumat niin paikan päällä kuin verkossa. Lyyti on mahdollista integroida osaksi yrityksen muita järjestelmiä, esimerkiksi CRM, HR tai markkinoinnin automaatiojärjestelmiä, joista tieto on vietävissä sinne, missä sitä seuraavaksi tarvitaan. Lyytistä löytyy kaikki tarvittavat toiminnallisuudet, aina ilmoittautumisesta, viestintään ja organisaation raportointiin. Tänä päivänä on kova kilpailu osallistujien ajasta ja siitä, kenen tapahtumiin he haluavat tulla. Yksi tärkein asia on tehdä ilmoittautumisesta osallistujalle helppoa. Ilmoittautuminen on selkeää, viestintä on personoitua ja ajastettua, tapahtuman saa helposti kalenteriin ja tapahtumat näyttämään brändin mukaiselta. Tässä muutama tapa, mihin Lyytiä voi hyödyntää. Ole meihin rohkeasti yhteydessä, niin jutellaan lisää.